Nyt meillä on omenuita, joita me voidaan heittää. Jee! GG. Menoksi. Tässä on ne källikkeot. Kellikkeot, tämmösiä hiekkakatoja. Taas. Pii! Vittu. Turvassa. Sulla on Maxim. Onko? Joo! Se nukkuu, mennään sen. Maxim Jädönen. Täällä on ihan saatanasti hiekkaa. Haha! Maksimi pelästyi. Maxim Jädönen. Tää on ehkä vähän liian pitkä video TikTokkiin. Näitä voi mennä YouTube. Voidaan tästä niinku tehdä shortservissä TikTokkiin. Mitä? Voidaan tehdä niinku pätkiä ja Niin. katsotaan. Niin Maxim Jädönen pätkä. Tämäkin se on 2 minuuttia 10 sekuntia. Mennäänkö tonne autoon? En mä jaksa. Mennään. Liikaa punkkeja. No vittu ei saatana, ihan sama. Tuolla ku mummo. Mä voin käyttää puhelin mummo ohdakkeella. Mä voin vittu... Mä voin käyttää tätä mun viikatteena, tää mun puhelinta. Tää puhelintikkua. Pihleenmarjoja, missä on pihleenmarjoja? Tossa. Ok. Saatko sä niitä? Onko se tehnyt mullekin? Kiitos. Säs? Kiitos. Mennään täältä sitä vastaan. Ok. Vittu. Missä se on? Se on tuolla edelleen. Mennään tänne vainaan. Täältä vittu. Saatana tää. Vittu ne tulee. Me lähdetään. Mistä sitä voi kääntää tänne puolelle? Ihan selvä kyllä. On tässä. Joo. Entä se soittaa puolella? Vittu siniset paskat. Setä siniset tulevat. Perään. Perään. Blää. Lehdet pois. Satas. I'm on vacation. Me vittu osuttiin melkein. Osui sä. Katsomaan. Ai saatana. Nokkunen pisti. Joel, go! Me. Mitä? Osuitko? Mä en. Mennään pakuun. Pakuun.
Tota reitti voi tätä. Vitut siis seuraavassa. Vittu. No me ainakin tänne alas. Mut siis saa tulla sieltä. Mennään tästä mieluummin alas. Pitää sinun verkkoa. Tätä polkua. Mitä? Miksi sä tulla sieltä takas? Mitä? Niin saattaa. No mennään tätä. Mennään vaan sieltä, ei saa. Ui, anteeksi. Vittu tää. Täällä on varmaan miljoona puhuttua. Mä en saa avaa tätä. Avatuu. No kuva vähän ylöspäin. Tämmötiinkö? Ei tässä ole se hiekkapaikka enää. Ei niin. Pieniä. Sieniä! Piikonen mällipakka! Onks nää nyt kuitatteja? Ei! Ruusumarja paskaa. Jotain mua pisti nokkona. Mitä vittua just tapahtui se? Nyt on ihan riktä portakoki. Hehehe. Minne mennään? Tekis mieli mennä nyt katolleko? Katolleko? Täällä me ei ainakaan varmaan päästä. Mennään siellä. Mennään Källikoti ykköseen. Siinä leikkimökin katolla. Ei meikä sinne. Spider-Man, Spider-Man, Spider-Joel is that. Ai Källikoti ykköseen? Joo. Käy. Vittu se on vähän se on tässä se lähellä. Kuitenkin. Tai no se on lähin. Se on lähin. Tuostakin tuli pää. Se on sulle korkea. Siksi mä oon korkeampi. Mutta mä haluan mennä sinne enemmän. Autoja! Tulee kukiteen. Kattokaa sinne. Itse katokkaa. Kattokaa tätä Kiaa. Ja Toyotaa. Se on vähän se Toyota. Saatana! Niitä voi kuilla! Joel! Vittu Joel meni jonnekin. Vittu mä en tiedä minne Joel meni. Mut vittu, saatana. Joel meni eri suuntaan. Saatana. Siis vaan meni. Joten randomilla vaan mennä tässä. Mien vittu Joel meni. Saatana. Joel meni. Melkein 10 minuuttia jo videota. Ihan vitun vähän, mut vielä jatkuu. Joellekin vittu jäi jonnekin. Se meni vittu eri suuntaan. Saatana. Siellä se on. Onko? Onko se mummo siellä? Vittu. Ei siellä kulman takaa mä kurkkasin. No vittu, minne sä menit? Karkuun. Ok. Mennään nyt Källikoti ykkösellä. Joo. Saatana. Mä juoisin kiroilla, mutta menee mainokset. Ja sitten tulee. Ei tuu. Ei niin. Mä oon vittu kiroillut ja saatana sitä. Mä oon vittu kiroillut joka vittu Niin, lausella. Mä vittu kiroilen koko ajan. Vittu joka lausella. Eikä mua vittu haittaa se. Vaikka mä kiroilen vittu vaan ihan koko lause. Jokaisella lauseella vittu yksi kirjoitella eikä kiinnosta. Ois pitänyt ottaa vittu se vittu vesipullo mukaan.
hän karkasi ja näki mummon. Hän on Joel Kangaskorte. Ja minä olen Onni Kangaskorte. Ja minä kuvaan nyt. Joo. Ja siinä se. Ei siinä mitään. Omena. Vittu. Joo. Omenoita otetaan. Ja se on hauskaa vaan. Ihan hyvä. Mä maistan sitä. Mä maistan omena. Hyvä. Aika maistaa. Aika paikkaa mulla. Ei haittaa. Ihan paska omena. Kato. Kattokaa mua. Oi saatana mä vittu löysin. Omena on hyvä. Onko siinä sama mummo? On, kuvaa sitä. Zoomaa. Ja on se sama. Oh shit. We go away again. Here we go again. Mennään meidän vanhan ajan. Joo. Otat vaan jäädä tähänkin. No ei jaksa. Mitä omenasin päähän? Vittu pihlaa. Se poti vaan niinku... Onno monno. Mä voin itse tehdä sen yli. Vittu mä heitin tohon puskaan jo. Monno. Mitä? Mä tehdä sen minun päähän. Pääsekö vedetty tonne asti? En mä täältä asti ehkä. Vitsi. Mulla on vaan tää kamera olalla. Mun puhelin. Tämä on Samsung Galaxy 15A 5G. Pyörä. Onko? Missä? Vittu siinä. Täällä on varmaan joku ihminen. Täällä on joku ihminen. Siinä on reppu. Siinä on reppu. Täällä on joku ihminen. Älä mene. No kuitenkin se mummo. Onko se sen mummon pyörä? Ei. Ja täällä olemme meidän vanhalla majalla. Siinä on se meidän ämpäri. Joka me vittu taidettiin paskoa. Eikö se ole kussiämpäri? Se kussii talvella. Menkää myös seuraamaan. Menkää seuraamaan ja tilaamaan kanavaa TikTokissa käyttäjää Källikakarat KK. Niin kuin tämä YouTube-kanava. Tässä on appelsiinimehua. Nyt siihen lisätään siis nyt appelsiinimehua. Vittu kuseeksä siihen? Saatan. Mä tuodaan appelsiinimehua. Älä nyt kuvaa. Wow. 1, 2, buckle my shoes, 3, 4, that's it. Vitun paska. Me olemme metsässä. Ja täällä on minä. Pu, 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 pu. Appelsiinimehua valkoista. Ei vittu, ei saatana Joel. Vittu. Vittu se on kuusta, mä kuulin kun sä kusit. Monna, sä voit silti väittää. Se lentää nimittäin siihen. Saatana. Lentääkö? En tiedä, että tuoda tielle. No vittu, hei, kaadetaan se siellä jonnekin. Musta lentää istä. Vittu, täällä haisee ihan vittu kusi. Ai joo, sä kusit siihen ämpäriin. Ei olekaan ihan appelsiinimehua. Ei ihan, oli vähän läpinäkyväkin. Vittu se vuotaa. No niinpä siinä on vittu reikä siellä pohjassa, ei muista. Sinne meni. Sun omaa kusta se on vittu. No ei se haittaa. Mistä se vaan on? Niinpä. Entä se olisi ollut mun kusta, mitä sitten? Mutta me ollaan kuunnellut... Vittu. Ei tänään syö se. Hyvä. Tuolla on edelleen toi minipyörä tuossa vittu portilla. No ei se ollut silloin yksi kerta. Mummo on mennyt tonne nyt sit. Joo. Hello! Täällä me olemme. Täällä puistossa.
Täällä ei oo ketään. Talvella tulee sit kunnon videot täältä. Niinpä. Ihan kunnon videoita. Ja vittu kuiron paskaa vittu ikkuna tai jotain ehkä. En oo varma. Winky. Mä en jotenkin halua mennä nyt tonne. Mä en jotenkin jaksa kiivetä. Mä en halua paskoa mun vittu sortseja taas. No vittu mun sortsit on ihan paskana. Joo, en ole ihan rikki. Mun perseet. Ihan selvästi. Toi oli feikki pieru sitten. Ihan feikki. Oi vittu kuukkia. Mä menen hyppäsin päälle. Tee hiekakukkia. Mä heitän näitä tonne katholle. Siellä ne on. Siellä joella. Keinutaan! Eteen taakse, vittu. Vähän. Mä keinun. Niin kun säkin ja sun mutsis vaan. Me ei keinutaan. Tää on tarkoitettu vaan joillekin 12-vuotiaille, ei 6-vuotiaille. Kuinka vanha sä oot? Lähettäkää kommentteihin nytten vaan, kuinka vanha sä oot, koska silme bännätään sut. Siis, jos oot 12 tai 11 tai ylempi, niin sit on hyvä. Kirjoittakaa 11. Joo, kirjoittakaa kommentteihin 11. Sitten mä tiedän, että te voitte katsoa muutaman bännän teet tästä kanavalta, jos te ootte liian nuoria. On ne zoomattu. Eikä oo. Se on 1x vaan. Onko? Se on 1x, ihan normaali. Mitä? Blää! Halo. Mä söin jo, se oli hyvää. Olit sen sekin jälkeen? Mitä? Eikö me tehty vaan keksen jälkiruuaksi? Ja me syötiin ne jo. Vitsi, sä kaadut. Rest in peace. Wow. Meillä on kuvauskäyttö. Tää on mun puhelin, millä me kuvataan. Nyt. Me laitetaan meidän YouTube-kanavalla. Varmaan sieltä te katsottekin sitä. Uskoisin. Meillä on myös TikTokki. Menkää TikTokiin ja hakekaa kanava Källikakarat KK. Sama kuin meidän YouTube-käyttäjä. Vittu ihan sama. Vittu mä en pääse tästä vittu tälle. Mä en vittu pääse tästä tikun katosta yli. Keppi. Aha. Mitä? Mä otan keppiä. Niin, mä en pysty tällä vittu kuvauskepillä. Mä donkaan teidät. Vai? Mä donkaan siihen. Hyppää siihen paroikkuun. Vittu leikitään kioskia. Siellä on kioski, leikitään sillä. En mä tiedä, koska kaikki maksaa nykyään, kaikki on niin kallista. Varsinkin Coca-Cola Explorer. No ei, se Bon Aqua, mitä me kerran räjäytettiin. Näin se luumu, kun me saatiin ne meidän mummilta. Eiks niin ole? Joo. Mitä lapsia? Ihan paljon. Se on 10. Mä täytän 12. Ja Joel täyttää 13. Täytin jo. No, täytit jo. Täällä on 20 euroa. aika paljon, aika vähän. Mun mutsi kattoo nää videot sitten. No me teemme. Leikata ton kohan. Joo, mä en leikata. Mä vittu en oikeesti. Mä teen YouTube-shortsia toi ja sit niinku video... Ai joo, ei volla. Mitä? Mä teen shortsia toi ja sit niinku pitkällä videon leikkaa. Joo, mä laitan tän pitkän videon semmoinen, että ketään ei voi, kaikkien pitää liittyä eka meidän siihen vitsi. Tiedätkö kun kakkuhilja kaikilla muillakin on vitsi ihan just imuksilla, niin silläkin on vitsi se mikä se jäsen. Niin nää kaikki kiroilujutut on tähän jäsenille nimittäin. Jäsenyys 2 euroa. Ei oikeesti. Vittu, en mä vittu oikeesti. Jäsenyys 2 euroa. Eli se on ilmainen.
2 senttiä enemmän. 5 senttiä. Mun äiti ei oo maksamassa 2 senttiä. 5 senttiä siitä vitsi, siitä sä liityt. Koko 5 senttiä. 5 senttiä kuukausi. Aika hyvä diili. Koko loppuelämä. No kun mä en tiedä, että pystyykö sä laittaa semmosia. Koko Imus Plus jäsenyyskin maksaa joku vitsi ainakin 5. Se maksaa 6 € kuukausi. Ota nopeeta keppi. Vai kiven yli. Jahas. Tämmönen. Jos on Paska mahtuu. Tiputetaan se. Kato. Meillä olisi ollut hyvä karata. Tässä on ruohoa. Tiedättekö sitä? Tämä ruoho kaartaa tässä piti. Tässä menee mäki. Oho, ei ookaan. Vittu joo. Ai se alku. No vitsi se alku ei edes oo vitsi. Vitsi se pitää edittaa. Källikoti kakkosalku. Niin, siellä kun se mut vapaa. Ai niin joo. No ei niinku sä zoomasit sen vitsi. Sä aina vaan zoomasit sä vaan niinku hello. I'm not gay, gays are dumb. Tuossa on vittu ikkuna. Vittu se on ikkuna. Sano siitä saa enää tätä vittu. Arvaa ketä mulle muuten omettaa. Ne ketkä tietää. Puhudum. Saatana vittu pihan tätä paskaa. No. 3 on muuttunut, mun toinen lapaluu jäi tohon väliin. Miten vittu tää on tämmönen? Lapaluu jäi tohon. Miksi tämmönen? Nyt mun lapaluu vaan jäi teheen, se pitäis mennä tästä Saatana. Tää pitäis olla 4. Ei tämmönen 3 on jo. Tässä mahtuu ehkä just 2. Ja tänään liutaan. Hui. Kasvimaa on paskamaa. Sinä olet Joel ja minä olen Onni. Ja kummatkin me ollaan kangaskuorteja. Semmosia varmaan sais kertoa näitä videoissa, mut ei se varmaan haittaa. Ei. Ota se skepin, kun oot mennyt yli. Joo. Meidän kuulus on tämmönen. Sekin vaan vähän juuri. Se on ampiainen. Missä? Ei, se olikin vaan roska. Mennään. Juu, oli tuo roska. Tuossa, ole roska, ole leikki. Ei muuten saa sisältää. Kiinnikö? Ai auki. Niin auki. Mut vittu, en mä sinne sinne. En minäkään. Ois se saanut sieltä yhdessä kohtaa auki, siinä on tämmönen yksi pieni kohta. Se mikä pitää sitä, niin kun just semmoinen just sopivasti kiinni, niin se pitää siellä, siitä saa sisältä puolella myös auki. No vittu joo. Nyt on... Kuinka kauan tää kestää? 25 minuuttia. Ei edes paha. About. Ei edes paha. No ei niin. Mitä kannattaa varmaan 50 kertaa? Oikeesti. Ihan full size. No en todellakaan. Niinpä. Vitsi joku hyvä tyyppi, joka on tilaa meidän kanavan, niin ehkä se katsoo. Ehkä. Ehkä. Joku ei jaksaa katsoa näin pitkään. Kun me ei ole tehty mitään kunnon källiä. Tekisi jotenkin mieli. Niinpä. Ai sit me heitettiin pihlajan marjoista ja ylpiinpäin. Joo, se oli... Ottakaa siitä. Mä löin teitä. Tällä puulla. Pihlajan marjat paskalle. Me saadaan rahaa kun meillä. Ja sit talvella ihan kunnon videot. Ihan vittu kunnon videot. Mitä kunnon källivideot? Nämä ovat tämmösiä tylsiä lällypällyjä. Niin tämmösiä ihan lällyjä piti tämmösiä... Pihlajamaren mummoa. Mikä idea siinäkin? Niinpä, se on vaan kivaa.
Se on vaan kivaa, eikä yhtään pelottavaa. Tämä on penkki. Tämä on penkki, koska... Monno, miten selität tulinti? Mitä siihen sanoo? Nuotiop! Ehkä, en oo varma. Voitko kertoa ainakin jotain tommosta? Joo. Et mamulle oli mennyt sytyttää melkein tulipallon tänne mettään, eiks niin? Ei oo. Tuo oli vitsi. Vaan se oli Joeli ja Voitto. Ei ollut tää metsä. Niin. Eikä pitäis tullut melkein tulipaloa. Ei niin, no Voitto varmaan pelkäs niin paljon, että se piti... Se oli luolassa se. Niin, no, joo. Sitten ei tullut Meillä oli vettä, Niinkö. Ai ämpärillä. Joo, eikö vitsi? Juomapullo. Joo. Oliko siellä 2 pulloa? Tehdäänkö jossain välissä sinne mettään myös sitten? Tehdään joskus talvella sinne. No pitäis löydä toi meidän Mitä? kalliobeissi talvella. Joo. Tuolla meidän kalliobeissi, siellä on talvella ihan jäätämään kivaa, varsinkin kun on vitun liukas. Siellä on semmonen yksi nauha. Pitkin mä kiivetän sinne. Niinpä. Osaksi. Osaksi mä vaan kiivetän muuten vaan sitä jäätä pitkin. Pitäis hakea jousipuksia ja tehdä siitä tai tälleen. Se olisi hyvä. Kallio käsiä. La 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 la. Heitä jotain random tyyppejä takiaisirko. Oi ihan ai saatana vitti. Nää vittu tarttuu mun. Joku tulee ohi, niin siitä... Meni mun ihon läpi vähän se. Oh. Ja me tähän odottaa, että joku tulee, niin pommitetaan. Mä vaan heitetään koko jutun yhtenä kimpaleena. Niin mäkin varmaan. Koitaan vähän helpompi heittää semmotti. Tuolla olisi se tappava Karen. Karen. Se Karen mummo, kun me heitettiin sen pää... Se parvekkeelle sieni. Niin vahingossa. Se oli vahingossa. Leikataan näköjään. Joo. Joo. Et näin me leikataan varmaan nämä matkat sitten. Joo. Jos ei ole mitään tärkeää asiaa. Niin, jos ei oo. Ja jos me leikataan osa matkat, jos on tärkeä asia, niin me vaan tilatkaa kanava. Jeep! Toi on paskinta puhetta ikinä. Mä vihaan, jos mä katson jotain videota. Joku sanoo noita. Like and subscribe! Niinpä. Vittu se on kauheeta. Jos joku sanoo noin, niin silloin mä en ainakaan oo. Niinpä. Ja kun se jotenkin auttaa niille tyypeille. Ja se on siitä enemmän. Vitsi, mulla meni takia tähän vittu housukin. Se on vittu mun kädeskin. Vielä voiko ottaa sen pois? Mä en saa sitä. Ei, se on kiinni. Se on vittu mun ihos kiinni. Se oli vittu mun ihos kiinni. Se oli oikein mun ihos kiinni. Mennäänkö näette meidän piirustukset tuolla? No vähän liian. No ehkä vähän liian. Ja voidaan leikata se kohta, että se on niin pahaa. Se on vähän pelkuri. Penni. Niin, pennis. Pennis. Te tiedätte varmaan. Pennejä. Ja semmonen pinnis. Pinnejä. Pimppis. Joo, semmonen. Ja gei. Karvuja ei. Mä pidin sen vahingossa siihen. Tämmösen takas. Lähti se ohi ja nyt ne kaikki tippuus. Plää. Täällä on lapio. Ilmanen lapio. Se ei mennyt paskaksi. Vittu, kato, mulla on enää 3 näitä. Sun takia ne tippuu kaikki. Ai mällijapina. No vitsi, ei ne oo oikeet sun syyt. Kiitos, mä otan nää kyllä ihan mielelläni itselleni. Tää on tämmönen pallo. Ole hyvä, sä sait sen takas. Mulla on tämmönen 3 nyt. Sillä oli vaan semmonen pallipallo. Mikä tää on? Joo, kato mitä mä teen. Mikä tää on? Mikä se on? Arvatkaa. Kommentteihin, mutta ei rumia sanoja.
Laittakaa ihan kauniilla sanoilla ihan hyvin. Vitsi. Vitsi. Avaako se? Oho. Ei eikä avata. Alkaa sitä jotain vettä. Tulee vähän... Ei se haittaa. Tiputtaa vähän vettä vaan. Peru. Mitä ootat? Tiedätkö muuten mitä meille kävi, kun me heitettiin se vitsi paskamarja? Mikä? Se on Ai joo. valkoista autoa päin. Ei ehkä kerrottu sitä. Se oli poliisi, johon te osuus. Siis siihen autoon niinku... Eiku se oli tammenterho. Ei, se oli keppi. Se oli tammenterho. Se veti se suoraan mun puhelin päin. Saatana, se vittu vedet mun päin vaan. Oi. Jans, ui. Puhelin vähän lentää. Ui. Mihin sä heitit tän vitsi? Mihin sä heitit tän? Ai tän vai? Semmosen. Sun. Heititkö se sinne? Ei, kun se tippui. Ota sitä sun kepistä. No niin, kun se jää keppeihin kiinni. Tähän vitsi ainakaan tähän kuvauskeppiin. Ai niin. Joku joukkoporukka joku siellä ihan perällä. Tosi kuin Karen ainakin. Vittu se olisi kaupan. Se on Karen. Kaikki valkotukkaset Karen. Karens be like. Vittu Karens. Jos sä oot Karen, tai jos sun nimi on Karen, tai jos sä oot semmonen vitsi vaaleahiuksinen Karen. Te varmaan te tiedät mitkä on Karen. Mikä sä teet tätä? Juu. Ja et saatte sitä. Tuot tulee nyt ihan oikeasti Karen, joka on huutanut mulla. Auto. Tää on parempi auto. Vitsi, mä otin just rekkareiden numeroita. Rekkareita. Me tehtiin tänään keksejä. Ja ne oli herkullisia. Ja no niin käyttävät paljon. Siinä on suklaat. Mennään kokea meidän parhaat veshilet ikinä. No kun me ei pääse. Mennään Kellikoti 3. No mä en jaksa pyörä. Niin kun mun pitäisi... Mä en pysy vedetellä mun... No voi laittaa Jesaril mun tankoon. Niinku ihan oikeesti se saa ihan hyvin. Ei mä haluu sen mun Jesarilla siihen mun taukoon. No onko sä saat sen sun takia, koska sä et oo kuvannut vielä niin paljon? Niin. Nyt säkin näyt vähän enemmän. Joo. Vai mä kuvan koko ajan itteni tämmöttiin. Ei. Niin. Hashtag best friends forever. On sä pois kyllä. Mitä? On sä kyllä pois. En vitussa. Saatana. Se oli skämmi. Skämmi varoitus. Haha. Joo, ei siis todellakaan meillä ole yhteistä kanavaa. No ei nyt Ja kaikki mikä tietää, peräti? mistä mun isoäiti asuu. Ihan sama. Tietääkö? No varmaan, jos sä kuvaat koko matkan, Oho. me ollaan mennyt. Pause. Veshilet we like. Noniin. Mene pois tää. Teippi. Laita siis sun tankokin. Alaspäin. Teetti puhelin on tossa tangossa. Noin. Pidä sitä siinä, niin mä laitan täältä. Pitääkö sä kiinni varmaan? Pitää. Se on Jesaria. Sä tiedät, että se on Jesaria. Jotenkin mä olisin pitää laittaa. Ei siis kaadata sitä skuutia. Koska sä kaadat aina sun skuutin. Se kuvaa vähän yläviistoa, mutta ei se haittaa. Onko se päällä? Oo. Joo. Täällä. Tää kestänyt vaan vähän yli puolella. Kato miten paljon te tärisee. Toi laatu on kyllä nyt niin paska. Ai mikä? Tässä, mutta jos tohon sitä ei voi laittaa, se ei pysty. Ei niin. Ei se terin, se on jollain hiekalla. Pystyy menet. Ai se on hieno. Ei se kävele sen kaada skuutin. Ei, kun siis se on hiekalla. Se tärisee sen takia. Ehkä. Joo, toi on mun. Musta tuntuu, että se mummo näki meidät tosta puskan läpi koko ajan. Tuijottiko?
kaikki. Jee. Ei kukaan tätä kuitenkaan kato, niin ei ole väliä. No se tietää jo. Mitä sä kuulet? Miksi rakentaa? Niin, mutta sitä ei edes pysty enää laittaa siihen. No ei voikaan. Päästiin sentään tänne kuvaamalla. No, Källikoti 2. Me kaivettiin tänne kuoppaa, mut se on täytetty. Ja mä kusin sinne. Tässä oli eilen tomaattimurska, mut Me vähän mällättiin se tänne koko paikkaa. ihan kun tää olisi zoomattu. Tuntuu vaan siltä. Täällä me syötiin vähän sen tomaattimurskaa. Se on pes. Ai juu, mä pesin sen. Niin. Ei, Tääkö? Tomaattimurska Tässä on paskaa. Coca-Cola Espolar paikka. Coca-Cola Espolar, it's here. Tänne me tehtiin se Bon Agua, vedettiin Bon Aguat. Ja mä kusin tässä liukumessa. Niin, ja mä. Kun aina. Ja mä. Ja sitten me tehtiin tähän semmonen pitkä liukumakin. Mä en tiedä miksi me kerrotaan tää kaikki. Ihan sama. Sun mutsikin katsotaan ja sitten saatiin tästä poliisilta hommata. No. Joka oli vahinko. Sovitaan, ettei leikata mitään. Paitsi se pornokohta. Ja tämä. Tää ja pornokohtako. Joo. Moi! Miten menee? Toi on Joel. Me ollaan Gnomeen puolella. Gnaitit! Me bännätään ne. Kuvataan sitten, kun mennään H&M pomppimaan. Joo. Gnomeina. Jätimme vaan. Mä käytetään tikkuu vaan siinä vitsin mun siinä juttuna. Niinpä. Sitten mä vaan pomppisin siihen. Ei sillä vikalla niin paljon väliä. Ai tällä. Räjähtää kanto. Vedetään sinne. Vittu, mä luulen, että sä heität sit tota aitaa päin. Mä kuvasin se sinne aitaan. Tämä on paikka. Sä tiedät varmaan, missä me ollaan ehkä. Jos tiedät, missä me ollaan, niin älä kerro kenellekään, vittu. Et kerro kenellekään. Et vittu sä kerro kenellekään. Jos sä kerrot, niin sä oot homo. Niinpä. Mä olin tässä päiväkodissa erään erittäin Sigma-henkilön kanssa pienenä. En mainitse nimeltä, mutta hän on luokallani. Hän on erittäin Sigma. Kenen nimensä kutsutaan aluksi jäte. Jäte. Jos sä katot tän, niin sä tiedät, kenestä puhutaan. Hehehehe. Jep. Ho! Hyi helvetti tämä mälliä veti mun paitaan. Sä vedit just sieltä mun pihlamarja mälliä mun paitaan. Saatana Joel. Kato, tää menee tässä läpi. Meneekö tää tässä aidassa läpi? Mahtuuko? Se meni. Mä voin hakea sen. Ha. Vittu, tuolta tulee joku myrsky. Vittu, vesisadepaska tulee kohta. Vesisadepaska. Stalkkaja mummo. Stalkkaja. Se on aina stalkkaa. Tuossa stalkkaja mummo, se stalkkaa meitä aina. Joo. Ja sen takia meillä on tämmönen mini-ämpäri lummipuuston. Ei oikeesti, se oli vitsi. Källi. Me källättiin teitäkin, katsojat. Me källättiin teitä.
Niin, ottakaa siitä. Miten me källästiin niitä? No viisin mä sanoin, että mä kuusen tohon mini-ämpärin. Mut en kuuskaan. Hehehe. Kiipeksi sinne. Haha, minä syön sinut, en oikeasti. Mä en oo voitto. Ei. Mä en oo voitto. Vaikka voitto ei syö. Te näette mun silmä. Haluatteko nähdä mun silmä? Näyttäkää oman neet. Ai saatana. Kato tolpan läpi ja sanota vähän. Vedin sen tolpan läpi. Eiks niin ole, mä vedän sen tolpan läpi? Alueella tallentava videokamera. No niin, meilläkin on tallentava videokamera. Niin on. Ottakaa siitä. Niillä on kaikki matsku, mitä me ollaan tällä tehty. Onko? Ei. Niinpä. Mä oon kuitenkin nähnyt meidän Coca-Cola Explorer. Ai pitää sen yhden videon. Ei oo, se on tuolla pihassa. Niinpä mun Kyllä ne katoo meidän videoita. Niin. Mut en usko. Ne ei varmaan tiedä tän kanavan nimen. Et jos ne kuulee. Haluatko kuvata? Mitä? Haluatko kuvata? Joo, voin mä. Ok. Monno, oothan sä sit kattonut mitä sä oot kuvannut, ettei tää pelkkää paskaa. Mä kuvan aina kun mä katon suhun päin tai niinku tänne poispäin, niin mä katon koko ajan mitä mä kuvaan. Mä en kato yhtään missään vaiheessa. Niin mä katson mun omaa naamaa, millä mä näytän kun se video on tämmönen siinä ihan normi videossakin. Se on tommonen. Ja tää on 45 minuuttia. K-sittarin vieressä oli tollanen paloposti. Se oli ihan rikkeä se vuosi vettä. Niin. Vois mennä huomenna kattoo. Ois. Ota vaan kuvia. Mä voin editoida. Oliks? Joo, on ne siellä. On ne siellä puuskas varmaan. On ne varmaan siellä. Tähän pysymään, kato, laitan tämä. Väärä puoli. Se ei pysy siinä. Ihan tarpeeksi hyvin. Siinä ei näy sun naamua. Saiko sen punaisen mennä? Pääsen mä, ota se kamera sulle. Hyvä omena. Paska omena. Pidätte tämä kiipeä tonne. Minä kuvaan, kun sinä kiipeät, minä kuvaan, kun kiipeät. Sinä kiipeät. Mä vaan näin täällä sun perse. Ai niin joo. Nyt tässä näkyy sut ihan kunnolla. Tää on vitsi 55 minuuttia jo pitkä. Ja me ei editoida kauheasti. Eli Hei, me vitsi laitetaan tänne vitsi hiekkaan kiinni, niin sä voit tehdä keinumis. Sä voit puhua samalla kun sä keinut niin muille. Katu, joilla tää pysyy! Mä voisin mennä keinumaan tohon. no arvaa mitä. Mitä? Tässä on tää hirttokaistaa. Pikkulapset menee tähän, se pitää päästä täältä välistä. Ja vaan hyppää. Miksi se näyttää tälle? Noin. Tää on vielä kahdelle ihmiselle. Niinpä. Pariskuntakuristusta. Mulla on nokkainen mun kengäs. Kohan mä laitoin sinne? Laitatko? Kato, tää on tässä nyt Joel. Sä voit... Nyt, no vitsi se lähti. Siinä on sun silmä ja siinä näytin sun nenä olisi ollut 5 metriä pitkä. Hyvä. Saatiin. Onko se sama palikka kun siinä oli koiranpaat käynyt?
me Kusti tuohon silloin, eikö sä muista? Mitä? Ai tää vitsi mitä tämmöttiin. Tää pitää ihan tämmöttiin, tää on ihan paskana. Mun kenkä on täynnä hiekkaa, mä en tiedä miksi. Mä salaan kuvaan Joel tuo. Mitä teet? Mä tiedän, tää vaan hauskaa. Ok. Lähetään. Joo. Tää on vitsi 30 sekunnin päästä tunti mennyt. Pitäisikö riittääks tunti? Ei. Mutta me lähdetään kuvata samalla, kun me pyöräillään. Tää pitää... Pistä paussiin. Niin, mutta tää pitää ottaa tästä kepistä pois. Tää ei mahu mun reppuun. Sen voi laittaa niinku väärinpäin, niinku kato, tellattiin sun reppuun. No ei se mahu edelleenkään. Niin, mutta ei se haittaa, että se keppi tulee täältä. Se sattuu mun selkää. Sitten se laitetaan mun reppuun. En mä haluu. Okay. Ei tapahdu taas semmotia, kun Joelilla oli jäänyt sen puhelin mun reppuun. Juu. Se oli persessä. No niin. Hei hei. Ja nyt menemme pauselle.